Hyvää huomenta munkin puolesta ja kiitos, että mä oon taas päässyt tänne puhumaan, mutta kyllä mun vähän säälittää, että mun pitää sote-ajankohtaista pitää täällä joka vuosi ja toivotaan, että ensi vuonna mä en ole puhumassa enkä ainakaan sote-ajankohtaisista asioista. Koska kun Päivi kysytät multa, mä sanoin, että en mä voi, niin kuin, eihän mä kehtaa enää tulla puhumaan näitä sote-ajankohtaisia. Ja sitten, niin kuin kaikki tietää, niin tämä valinnanvapaus, mistä me tänään tulen puhumaan, niin se on tosiaan luonnosvaiheessa ja hallitus on tullut jouluviikolla siitä julkisuuteen ja asia on kovin keskeneräinen, ja minua vähän hirvittää itse asiassa, miten mä pystyn tästä valinnanvapaudesta puhumaan niin, että se olisi jotenkin ymmärrettävää. Mä sain kotona palautetta, että surkea esitys, ei kannata pitää että korjaa se. Ja pointti oli kyllä ihan oikea siinä, että minun pitäisi kertoa, että miten vammaispalvelun asiakas tässä uudessa valinnanvapausmallissa sukkuloisi niissä eri vaiheissa, mutta mä sanoin, että mun kompetenssi ei siihen tällä hetkellä riitä. Ja voitte kuvitella, että silloin on aika vaikea tämä kysymys. Mutta mä haluan kuitenkin aina aloittaa siitä, että me muistetaan, että mistä tässä oikeasti onkaan kyse tässä sotessa. Ja ei tämä niin kuin kauheasti ole muuttunut tässä vuosien varrella, kun olen katsonut tätä keskustelua, että jos te katsotte lehdistöä tai vaikka minun lähipiiriin, niin kyllähän se on selvää, että ihmisiä kiinnostaa, että mihin terveyskeskukseen ne sitten tässä tulevassa mallissa pääsee. Mutta kaikkihan me tiedetään täällä, jotka tänään on paikalla, että tässä sote-uudistuksessa on kyse paljon muustakin. Ne on kyse näistä meille kaikille tärkeistä kotipalveluista, kehitysvammapalveluista, vammaispalveluista, omaishoitajien kysymyksistä, päihdeongelmista ja apuvälineistä. Näistäkin pitäisi olla kiinnostunut. Joka viides suomalainen vuosittain kohtaa jotenkin sosiaalipalvelun joko itse asiakkaana tai sitten omaisena. Ja noin puolet tästä meidän henkilöstöstä työskentelee sosiaalipalveluissa, joten tämä kysymys tietysti pitäisi olla tärkeä ja samalla tavalla agendalla kuin terveyspalvelut, mutta kaikkihan me tiedetään, että näin ei ole, että terveyspalvelut on se, joka kiinnostaa. Mutta mä aina haluan tuoda esiin kuitenkin, että tämä on se mulle tärkeä asia, että puhutaan myös näistä sosiaalipalveluista. No mä katsoin tuolta vallan mainioilta vammaispalvelun käsikirjan sivuilta, että mitä mä oon viime vuonna puhunut tästä, mikä oli silloin ajankohtaista. Ja silloinhan oli ajankohtaista tämä, että puhuttiin järjestämislaista ja just silloin oli päätetty, että meillä tulee 18 maakuntaa ja ne maakunnat tulee järjestää nämä meidän sote-palvelut. No nyt tämä lakiesitys on siinä vaiheessa, että lausuntokierros on ohi. Ja hallituksen esitys on menossa eduskuntakäsittelyyn. Silloin kun mä tein sunnuntaina, asia se oli tammikuun lopulla, mutta nyt maanantain projektiryhmä on päättänyt, että se lähtee helmikuun lopussa. Eli sen verran tuosta tuli päivitystä. Ja kun lain tarkoituksena oli edistää ja ylläpitää hyvinvointia ja terveyttä ja varmistaa nämä yhdenvertaiset, tehokkaat, hyvät palvelut meille, niin mä katson tosi ihan lopuksi, että miten näiden tavoitteiden kanssa tällä hetkellä oikein on tapahtumassa. Mutta sitten tästä varsinaisesta kompastuskivestä mulle tänään tämä laki asiakkaan valinnanvapaudesta sosiaali- ja terveydenhuollossa, joka on siis hallitus tuli jouluviikolla tämän kanssa julkisuuteen, niin lain tavoitteeksi on määritelty, että se lisää asiakkaan vaikutusmahdollisuuksia, nopeuttaa palveluun pääsyä, parantaa palvelujen laatua ja kustannusvaikuttavuutta. Ja varmaan kaikki on sitä mieltä, että nämä tavoitteet sinänsä on äärimmäisen hyviä ja kannatettavia. Nyt tämä lakiesitys, joka tuli sinne nettiin alueuudistus.fi-sivuille, niin sehän oli vielä keskeneräinen, aika hyvinkin keskeneräinen. Sitä nyt parhaillaan vielä kirjoitetaan eteenpäin ja se on tulossa tuossa tammikuun lopulla todennäköisesti lausunto
kierrokselle, joka on 8 viikkoa. Ja siinä on kyllä tosi tärkeä paikka. Ne tahot, jotka haluaa vammaispalveluja kehittää ja lausua, niin tässä kohtaa kannattaa olla tosi hereillä. Siinä on mahdollisuus vaikuttaa ja antaa se lausunto. No, mä yritin tämän valinnanvapauden laittaa yhteen kalvoon, jotta mä kerron noista tarkemmin noista kohdista kohta, mutta mä halusin näyttää, että mikä on se malli yksinkertaisuudessaan ja mitä on ne käsitteet, mitä tässä valinnanvapausmallissa tällä hetkellä on lakiesityksessä, ihan uudenlaisia käsitteitä, jotka tekee tämän hankalaksi. Tulevaisuudessa siis, jos malli menee tällaisena eteenpäin, niin meillä tulee olemaan suoran valinnan palvelut ja sitten muut kuin suoran valinnan palvelut. Ja suoran valinnan palvelut, kaikki ymmärtää, että se on palvelu, johon voidaan mennä suoraan. Astella vaan sisään ovesta. Ja niitä ovia on silloin perustettu, joko maakunnan yhtiö on perustanut tai yksityinen tai järjestö. Nämä on niitä sote-keskuksia. Ja sitten on vielä erikseen suunhoidon yksiköt. Meillä tulee olemaan perustason palveluja alkuvaiheessa, 19 alussa. Ja sitten muutama vuosi siitä eteenpäin, tällä hetkellä siinä lakiversiossa ei ole sitä vaiheistusaikataulua vielä, mutta muutama vuosi siitä eteenpäin tulee tämmöiset kuin laajennetun perustason palvelut. Sitten meillä tulee käyttöön maksusetelit, kerron kohta lisää siitä. No, nämä muut kuin suoran valinnan palvelut, niin niitä tuottaa sitten maakunnan liikelaitos, jolla näillä 18, no niitä voi olla enemmänkin näitä liikelaitoksia, mutta 18 maakunnalla niitä on. Näillä on sitten perus- ja erityistason toimipisteitä. Ja esimerkiksi yliopistolliset keskussairaalat on erityistason toimipiste tulevaisuudessa. Maakunnalla on käytössä asiakasseteleitä ja henkilökohtainen budjetointi. Ja asiakas voi valita palveluntuottajan koko Suomen alueelle ja aina vuodeksi kerrallaan. Sillä ehdolla tai kannattaa muistaa, että maakunnan ei tarvitse tuottaa toisen maakunnan alueelle palveluita, eli jos tarvii kotiin tuotavia palveluja, niin kannattaa ehdottomasti valita se oma maakunta. Muuten ei homma hoidu. Tuossa on vielä ministeriön kalvo myöskin asiasta. Näette asiakas tuolla sinisellä, kaksi harmaata pallokkaa. Asiakas voi valita suoran valinnan palvelut tai sitten nämä maakunnan palvelut. No, sitten tämä suoran valinnan palvelut tässä tulevassa sote-keskuksessa, mitä ne oikeasti sitten on? No, eli tässä ykkösvaiheessa, joka on 19 vuoden alussa, niin voi sanoa, että ne on perustason terveyspalvelut, eli nykyinen terveyskeskus. Ja sitten kävi niin, että kun tämä on sote-keskus, niin sinne se sosiaalihuolto pitää saada mukaan. Ja siellä tulee sitten olemaan tämmöistä sosiaalihuollon neuvontaa ja ohjausta, mutta ei palveluja. Ja se on siitä syystä, että kun sosiaalipalvelupäätös annetaan, se on hallintopäätös ja tänne. Tässä on vielä vähän mutkia matkassa, koska nämä sote-keskukset voivat olla tosiaan myös tai ovatkin yhtiöitä ja yksityisiä toimijoita, niin hallintopäätöstä ei se yksityinen oikein voi tehdä. Ja tämä neuvonta ja ohjaus katsotaan, että siinä ei tehdä päätöstä, että se on tosiaan neuvonta ja ohjaus, ei palvelupäätöstä. Sitten sinne tulee suun terveydenhuollon tietyt ihan peruspalvelut. No, sitten aikanaan, kun se siinä 2020-luvulla laajenee tämä meidän valinnanvapaus, niin meille tulee nämä laajennetun perustason palvelut. Ja ne laajenee silloin tuonne erikoissairaanhoidon suuntaan, tulee tiettyjä konsultaatio- ja avovastaanottopalveluja. Ja sitten vähän tämmöinen uudenlainen käsite kuin tilapäiset ja lyhytaikaiset sosiaalihuoltolain mukaiset sosiaalipalvelut tulee tänne laajennetun perustason palveluihin. Ja mä katsoin tuolta perusteluteksteistä, että nämä määritelmä tilapäinen ja lyhytaikainen merkitsee joitakin päiviä, enimmillään muutamia viikkoja. Eli tämmöiset sosiaalipalvelut tulisi tänne
laajennuksen piiriin. Ja samaten suun terveydenhuollon palvelut tulisi sitten laajemmaksi, mutta ei kuitenkaan sairaalaolosuhteet vaativaa hoitoa. Eli tämmöisiä sisältöjä tällä hetkellä tässä tulevassa sote-keskuksessa. No vähän vielä tuosta suoran valinnan palveluista, eli tosiaan asiakkaalla on oikeus valita tämä sote-keskus, mihin sitten tulevaisuudessa listautuu. Mutta valinta voi kohdistua vain yhteen palveluntuottajaan kerrallaan. Ja tämän palveluntuottajan sitten tulevaisuudessa on annettava asiakkaalle maksuseteli, siis muotoilu on annettava asiakkaalle maksuseteli, jolla asiakas voi valita jonkun muun palveluntuottajan, vaikka olisikin tämä sote-keskuksen asiakas, jos asiakas näin haluaa. Eli kun siellä maakunnan alueella on kaikennäköistä muutakin palvelutoimintaa, niin asiakas voi sitten vielä valita, ja tämän sote-keskuksen on siis annettava tämä maksuseteli. Kuitenkin tämä suoran valinnan tuottajalla säilyy kokonaisvastuu asiakkaan palvelukokonaisuudesta, joka on sitten melkoisen iso tehtävä ja jää nähtäväksi, että minkälaiset tietojärjestelmät ja muut järjestelmät tämän pystyy sitten hallitsemaan tämmöisen kokonaisvastuun, kun asiakas tosiaan voi lähteä markkinoilta ostamaan muualtakin niitä palveluja. Ja tosiaan tämä tulee voimaan asteittain, jonka vielä varmaan seuraavassa lakiversiossa tulee sitten ne vuosiluvut, että miten se asteittaisuus toteutetaan. No sitten toinen oli se, että tuli nämä muut kuin suoran valinnan palvelut, eli muut kuin se sote-keskus. Missä ne sitten on? No ne on täällä maakunnan liikelaitoksessa. Ja liikelaitos on se, joka vastaa tulevaisuudessa palvelutarpeen arvioinnista ja tekee nämä terveydenhuollon hoito- ja sosiaalihuollon hallintopäätökset. Ja taas on sitten uudenlainen seteli kuin asiakasseteli nimeltään. Ja tässäkin muotoilu on, että maakunnan on käytettävä asiakasseteleitä, jotta se voi varmistaa, että asiakkailla on maakunnan alueella tosiasiallinen valinnanvapaus. Maakunta voi sen verran tehdä, että se voi määritellä, että mihin palveluihin se käyttää tätä asiakasseteliä, mutta sen on kuitenkin käytettävä tiettyyn määrään palveluja, ja sen on sille asiakkaineen halutessa myös se annettava. Eli vähän samantyyppinen kuin siellä sote-keskuksessa, mutta tämä on eri niminen. Ja mikä varmaan teitä kiinnostaa on tämä, että maakunnalla on velvollisuus, laki tosiaan sanoo, että on velvollisuus ottaa käyttöön henkilökohtainen budjetti vanhuspalvelulain, vammaispalvelulain ja kehitysvammalain palveluissa. Tästä henkilökohtaisesta budjetista niin tiedän, että valmistelu on ollut niin tiukkaa, että aikataulut on ollut niin tiukkoja, että kovin pitkälle siinä ei ole vielä päästy, mutta koska se kiinnostaa varmaan täällä olijoita, niin otin tuosta ne muutamat kohdat, mitä tässä laissa ja vähän tuolla perusteluissakin tästä henkilökohtaisesta budjetista tällä hetkellä on. Mutta korostan sitä, että se työ on kesken ja sitten valmistelua ministeriössäkin jatketaan. Eli tämän piiriin voisi, tai sen kenelle se on tarkoitettu, sen piiriin tulisi asiakkaat, joilla on jatkuva tuen ja avun tarve, ja jotka pystyvät itse tai tuettuna suunnittelemaan ja hallinnoimaan omaa palvelukokonaisuuttansa. Maakunnan liikelaitos tekee siis tämän päätöksen, kun asiakkaalla on tehty palvelujen tarpeen arviointi ja asiakassuunnitelma. Eli me ollaan nyt siellä maakunnan liikelaitoksessa. Asiakas valitsee itse palvelujen sisällön ja palvelujen tuottajat. Sitä ei tee viranomainen tai tämä liikelaitos, mutta kielto on, että asiakas ei saa valita niitä maakunnan liikelaitoksen palveluja. Tämä henkilökohtainen budjetti on laadittava joko määräajaksi tai toistaiseksi voimassa olevaksi, ja sen toteutumista on arvioitava vuosittain. Tässä on oikeastaan kaikki keskeiset kohdat, mitä siitä henkilökohtaisesta budjetista tällä hetkellä tuonne luonnokseen on laitettu. Ja perustelutekstissä on kyllä enemmänkin sitä asiaa, mutta tosiaan se on vielä kesken.
Ja tämä on tietysti yksi kohta, mihin sitten lausuntokierroksella voi kiinnittää huomioon, antaa ehkä parannus- tai lisäysehdotuksia. Kannattaa kiinnittää tähän huomiota. No sitten kun mä sanoin tuossa alussa, että minua kiinnostaa tietysti tämä, että aina pitää muistaa, että mistä lähdettiin liikkeelle, miksi tätä sote-uudistusta lähdettiin tekemään, niin muistatte varmaan vielä vuosi sitten oli tämmöinen tavoite kuin täydellinen horisontaalinen ja vertikaalinen integraatio tässä sote-palveluissa. No mitä sille nyt sitten kuuluu? Näiden uusien mallien jälkeen, eli valinnanvapauden ja yhtiöittämisen jälkeen, meille tulee tämmöinen monituottajamalli, jossa peruspalvelut ja erikoispalvelut kuuluu eri palveluntuottajille. Ne peruspalveluthan oli niissä eri sote-keskuksissa, ja tämä erityispalvelut, niin kuin erikoissairaanhoito, ne kuuluu sinne maakunnan liikelaitokseen. Ja miten tässä sitten tämä integraatio, eli palvelu- ja hoitoketjut tulee toimimaan? No se on tietenkin mahdollista, mutta vaatii aivan valtavaa tiedon ja tiedonkulun mallien, indikaattorien, hoito- ja palveluketjujen määrittämistä, toimintamallien muutoksia ja ennen kaikkea tietojärjestelmän muutoksia. Meidän tietojärjestelmät ei tällä hetkellä kyllä tähän integraatiovaateeseen tai tavoitteeseen pysty vastaamaan. No, mä muistan, kun mä viime vuonna kerroin, että meillä on se 3 miljardin säästökakku, johon me kaikki osallistutaan. Mistä ne säästöt nyt sotessa sitten syntyvät? No, kaikki tietää, että tutkimuksetkin sen osoittavat, että alkuvaiheessa ei mitään säästöjä synny, koska tarvitaan investointeja perustettaviin yhtiöihin, henkilöstön siirtoihin. Meillähän siirtyy 200 000 henkilöstön edustajaa eri yhtiöille. Me tarvitaan toimivia tietojärjestelmiä. Kaikki tietää, että se ei ole ollenkaan halpaa puuhaa. Me muutetaan eri toimitiloihin ja ennen kaikkea, jotta niillä asiakkailla tämän valinnanvapauslain mukainen valinta toteutuisi, niin täytyy olla se tieto, mistä sitä valintaa voidaan suorittaa, minkälaisia ne palvelut on, mitä mä haluaisin juuri käyttää. Ja siihen ja sen tuottamiseen täytyy tulla ihan uudenlaisia välineitä. Säästöjä ei siis ainakaan lyhyellä tähtäimellä tule syntymään. Pitkän tähtäimen kuvat on sitten eri juttu. Voi olla, että näin tapahtuu, mutta kaikki me tiedetään, että näin ei tule alussa tapahtumaan. No sittenhän hallitus sanoi, että tämä on tärkeää hyvinvointierojen vähentämiseksi. Ja näin siinä tietysti voi käydäkin, että tietyissä palveluissa, kun tulee isommat hartiat ja osa sosiaalipalveluja voikin olla näin, erityisesti sosiaalipalveluissa, että saatavuus ja laatu voi parantua, mutta tämä monituottajamallien ja yhtiöittämisen myötä voi kuitenkin käydä niin, että osassa maakuntia ei synny monipuolisia palvelumarkkinoita, koska markkinat aina liikkuu siellä, missä on tarpeeksi maksavia asiakkaita. No sitten tästä valinnanvapauden lisääntymisestä, mitä hallitus nyt ajaa, mikä on sinällänsä hyvä asia. Niin voi sanoa, että sitten kun meillä on tämä koko malli käytössä 2020-luvun jossakin vaiheessa ja sosiaalipalvelut on myöskin tullut tämän laajennuksen ja valinnanvapauden piiriin, niin totta kai valinnanvapaus on lisääntynyt merkittävästi. Mutta se todellakin edellyttää monipuolisten sosiaalipalvelumarkkinoiden syntymistä, monipuolisemmat kuin tällä hetkellä. Ja jos valinnanvapaus tällaisena versiona menee vielä sitten eteenpäin, niin voi arvioida, että joillekin asiakasryhmille se on vaikea ja monimutkainen ymmärtää ja hallinnoida, vaikka ikääntyneiden ryhmällä. Ihan hyvä asia tosiaan, mutta tällä hetkellä vielä aika monimutkainen. Mutta toivotaan, että se siitä vähän yksinkertaistuu ja tulee selkeämmäksi. No sitten ihan tähän loppuun vielä se, että mehän ollaan tietysti kysytty, mitä tämä meidän väestö ajattelee tästä valinnanvapaudesta. Ja tämä kuvahan ei tietysti kauheasti ilahduttanut meidän omaa ministeriötä siinä mielessä, että tuo valinnanvapaus, joka on tällä hetkellä se meidän ykkösasia, niin väestö ei sitä rankannut, kun kysyttiin noita tavoitteita, että mihin järjestykseen, mitkä näette, että on tärkeimpiä asioita, kun tätä järjestelmän muutosta viedään eteenpäin.
Ehkä se on kuitenkin aika ymmärrettävää, että peruspalvelujen vahvistaminen ja nämä sujuvat palvelut on kaikkein tärkeintä väestölle. Ja sitten nämä kustannukset ja käytännöt ja valinnanvapaus ja oma vastuu jää vähän vähemmälle. Ihan oikeutettu ja varmaan ymmärrettävä tässä tilanteessa, kun tuntuu, että on vaikea hahmottaa, että missä ne meidän peruspalvelut tulevaisuudessa on, eli ne lähipalvelut, joita me kaikki eniten tarvitaan. Kiitoksia. Kiitos, Anu. Nyt muutama kysymys. Täällä on kaksi mikrofonihenkilöä. En anna tässä ihan eteen. Tuolta keskeltä on, annetaan ensiksi sinne päin. Ja voitte laittaa kysymyksiä myöskin viestisenän kautta. Ole hyvä. Kertokaa nimenne ja mielellään nostakaa seisomaan, jos mahdollista. Kari Lyytikäinen, Jyväskylän vammaisneuvosto. Ja Jyväskylä on nyt päässyt siihen kokeilukunnaksi. Niin kysymys kuuluisi, että täytyykö nyt näiden kokeilukuntien täyttää nämä kaikki asetetut ehdot? Esimerkiksi siinä oli... Nämä maksusetelit on myönnettävä. Ja kuinka laajasti, kun Jyväskylän kaupungillahan on 3 kaupungin osaa, mitkä on siinä mukana. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Anu, haluatko vastata? Joo, siis siinä versiossa, minkä mä olen nähnyt, sekä laki että perustelutekstit, niin siellä ei ole mitään siirtymäsäännöksissä, että se ei koskisi jotain osaa maata tai jotain kuntia tai jotain aluetta. Mutta niin kuin sanottu, niin se on tosi luonnos. Eli näitähän varmaan voidaan vielä sinne laittaa, mutta tällä hetkellä epäilen kyllä, että sinne tulisi mitään eri vapauksia tavallaan tietylle alueelle. No niin, sitten Sanna saa puheenvuoron, kun näin muita käsiä. Ole hyvä. Joo, Sanna Ahola THL:stä. Kiitos, kun sain puheenvuoron, vaikka edustankin järjestävää organisaatiota. Mun täytyy kiittää myös Anua siis loistavasta puheenvuorosta. Sun kotipalaute oli ihan kohtuutonta. Okei, kiitos. Voit Hanulle sanoa terveisiä. Ei siis vähentänyt tuskaa, mutta selvitti kyllä niin kuin taas sitä enemmän sitä sisältöä, että mitä siellä valinnanvapaudessa on. Mä haluaisin kysyä yhtä ihan niin kuin detaljia. Eli kun sä sanoit, että tai niin kuin siellä onkin, eli niissä laajennetuissa peruspalveluissa ei sitten myöskään tehtäisi tietenkään tai ilmeisestikään niitä hallintopäätöksiä, kun se ei kerran ole sitten viranomaispäätös. Niin onko se sitten niin, että jos siellä tehdään kuitenkin jonkinlainen päätös niistä lyhytaikaisista sosiaalipalveluista, niin sitten hallintolaki vähän niin kuin heivataan sitten syrjään siinä kohden? Vaikea sanoa, kun mä en ole koulutukselta niin juristi, enkä ollut kirjoittamassa, mutta mulla on semmoinen... intuitio, että tässä valinnanvapauden laajentamisen yhteydessä, kun siinä on monta vuotta, niin tässä yrittää kehitellä siihen asiaan ratkaisu, koska vaikka se olisi lyhytaikaista ja tilapäistä, niin sehän pitää päättää. Näin. Että siitä asiasta ei kyllä päästä yli eikä ympäri, mutta että tässä on niin kiire, että tämä ensivaiheen ratkaisu on tehty näin, että kun puhutaan sote-keskuksista, niin eihän meillä niitä sosiaalipalveluja siellä ole. Mm. Ei se neuvonta tee sitä sosiaalipalveluksi. Mutta koska siellä on tämä ongelma, että kun ne ei ole julkisia laitoksia, niin ne ei saa tehdä sitä hallintopäätöstä. Ja sitä varmaan sitten jumpataan tässä pari vuotta, että miten sen voisi ratkaista. Joo, kiitos. Kiitoksia. Ja kiitos, Anu. Sä oot 12 asti tänään ainakin täällä paikan päälle. Voi joudut poistumaan ja oot huomenna paikan päälle. Ja voi siis kysyä tai vetää hihasta, jos haluaa tietää jotain. Ja varmaan joudut ehkä tässä aamupäivän aikanakin palaamaan stageille ehkä. Mutta kiitoksia. Kiitos paljon. Annetaan taputukset vielä maratonari neuvottelupäivähenkilölle, että aina käydään. Mutta seuraavaksi...